Mäkeläinen hyökkää Tanja Niskanen. Tappio nyt tuosta semifinaalista 3-0 USA:n voitto. Mikä USA:sta teki tänään paremmin? No ehkä oltiin vähän niin kuin myöhässä ja USA oli vahva maali edessä ja ei ehkä päästy niin kuin samalla lailla sinne USA:n päätyyn maalille ja sitä kautta saatu maalipaikkoja maaleja, että ehkä siinä. Huomenna kuitenkin vielä pronssi on mahdollista ottaa näistä MM-kisoista. Milläs mielellä joukkue lähtee tuolta huomista kohti valmistautumaan? No on, käännetään tämä harmitus nyt tästä nopeasti ja keskittyminen tosiaan huomiseen. Ja kyseessä kuitenkin MM-mitali, että laitetaan kaikki paukut siihen, että ei jäädä nyt tätä murehtiin liikaa ja fokus huomiseen vaan.